No niin, terve taas kaikille. Niin kuin näette, se on kyllä päätellä jälleen ja ollaan Eurotrukin parissa jälleen. Pitkistä aikaa, ollut muutama välipäivä tässä nyt kuitenkin. Jatketaan, ollaan Turussa edelleen tässä Turun Ikean pihassa. Katsotaan, onko täällä niin kuin joku hyvä keikka meille. Voitko ottaa Ikean kuorma tästä ihan niin kuin huvin vuoksi. Onpa pitkiä matkoja ainakin. Junkkia. Mitä lie paskaa laitettu kyytiin? Tyhjiä kuormalavoja. Vaste. Miten mä nyt tälle enkun kielelle? Haapsalu eesti. Mennään tänne. Turku Kurensaare. Viiä ottaa romua. 10 000 vajaa rahaa. Ja okei palkka. Ja tämän päivän idea on vie vaan tuo kuorma ja sitten luvattaa spillit puussa. Sillä näköjään lukkeella kontissa, jotta homoja ei isi mitään. Joo. Tärkein paikka maailmassa on kotiin olevinna, okei. Vietän tuo... Hei, minnekä mä oon menossa, saakeli? Väärä suunta, klapaa. Rekka... Rekka, kun kärri on... Ei vieläkään käänny niinkö. Vähän huono homma, jos mä tästä lähden ajamaan, niin se ottaa kiinni tuon toiseen. Nyt vähän oikot tässä. Nui. Näyttää jo paljon paremmalta. Älä luutin kovaa ajaa siihen. Ihan samaa paska edelleen. Kylläkä se... Ottaisin tuostakin, nuin. Nyt pitää varovasti lähteä tästä liikkeelle. Tuoristaa kärri ekana nuin ja nyt käännettää. Ja hyvin päästi. Matka on noin 500 kilometriä plus. Ainakin yksi lauttamatka taisi olla välissä, eli se lyhentää vähän matkaa ja... Nyt vaan toivottavasti tulee ihan tämmönen hyvä reissu. Ei kolita tää rekkaa nyt sen enempää. Ja väistellään autoja. Minnekä me vettä oikein mennä? Elä ai, saamari nyt. Lähtee ton merkkyt mukko, ei vähän mitään. Se kaatu. Ui! Mikä helvetti sä tällä nyt ajat kylykkee? Tänne suoraan nokkaa jo. Joku kaljupate, ei mikään liian syöpäpotilas lähtenyt liikkeelle. Voi saakeli. Heti tuli rekkaan 3% vaurioa. Vasta kävi, että tämän jakso alkoi korjaamassa tämä auto, että ei olisi vaurioa yhtä, mutta näköjään tässä on sama homma. Toivonen 2-3 000 meni hukkaan tuossa. Eli lopussa ei saa niinku tulla yhtään virhettä enää. Muuten ollaan jopa miinuksen puolella pahimmassa tapauksessa. Lähetään Turusta nyt äkkiä pois, tätä persireijästä. Nui, tällä näkyy ihan ihmisiäkin lähtenyt liikkeelle. Ja tietenkin on punaista valoa, että lähti. Oi, oi, oi. Nui, pysäyttään tuohon. Ja mennään ottaa tanskalaista kuormaa. Hyvä tuo paikalla tuossa. Punaiset silmät hohtaa tulleen. Ja meillä on tällä puhelinta, läppäri ja huumekassi edelleen on tuossa. Porukka niinko tykkäsi ihan niinko hyvin tästä rekasta, kun mä pyysin tää kommentti, että miltä ne rekka näyttää, niin porukka niinko ihan kehuu, että ihan hyvän näköinen on. Ja kiitosta vaan. Ja näytti omasta mielestäkin, voisi tämä niinko olla vielä parempikin, kun saa isompia levuja, niin saa laitettua parempaa tuninkia rekkaan sitten. Se on sen ajan murre sitten. Nyt vaan ajetaan tonne Viron puolelle äkkiä. Taas lähdetään hakemaan halpaa viinaa. Sano taas, onko mä Virossa käynyt kertaakaan, enpä tiiä. Kerran kävi itse, kun mä pelasin, mä kävin siellä Virossa, mutta... En usko, että mä oon nauttanut Virosta yhtä reissua, eli nyt päästään ensimmäistä kertaa Viron puolelle. Naapurimaahan. Lähetään pikkuvälien luokse käymään nytte. Tankissa on dieselikin riittävä määrä, ei tarvi tankata. Lepo alkaa täyttää, sekki on sen ajan muuri tulla loppua kohe sitten. Nukutaan jos tulla Viron puolelle, jos pitää nukkua. Nyt vaan kaasu pois ajetaan. Tätä mikäli, onko tämä motori vai mikä onko, niin ajetaan tätä varmaan Helsinkiin päin. Sitten otetaan sitä lautta ja lähdetään matkoihin.
Ei mukava reissu on tulossa ehdottomasti, kannattaa pysyä linjoilla. Näin sunnuntain kunniaksi ihan. Tunnuntaa työukko tuplapalkalla ajetaan tällä. Oiskin tuplapalkka tällä. Radio on vieläkään laittanut päälle, enkä nyt perehtynyt siihen sen enempää. Siellä joku kommentoi, että on muutama kanava semmoista, mitä voi kuunnella videoiden ohessa. Pitäis joku päivä kahtoo tarkemmista, mitä ne kanavat oli, ja kuunnella vähän aikaa niitä. Että ei oo trollia vaan oikeesti. Onpa nätti tunneli nytte. Suomessakin on tämmösen panostettu näköjään. Taas tämä sama mehtä muassa. Mä tästä mä ennenkin kyllä ajanut monta kertaa. Oho. Vähän meinaa rekka heitelehtiä. Täytyy oikeesti keskittyä tää ajamissa, että ei vaan tule antaa kolareita enempää. Eikä noita sakkoja. Niin saadaan joku voitto tästä keikasta, niin saa niinku tää raha ruvettua niinku kerrämään kunnolla. Ykköstiellä painetaan tällä 120 melkein. Ei niinku kaasua ota ollenkaan enää. Jaa, semmonen rajoitin näköjään hakkaa kiinni. Vaihtan kaistaa. Ohitus kaitalle vaan rekalla. Noniin. Justiinsa näin. Hirmusakot, melkein tonnisakot saatiin. Miten ihmeessä? Tuo oli kyllä aika törkeä sakotus. Eikä näy poliisia missä. Oliko toiset kameratolppa vai mikä? Oi voi, nyt ollaan semmonen 4 tonnia otettu kuokka jo tällä reissulla. Ei hyvältä näytä. Tää on Pori Nummela taas. Jaa, joku ukko lähtenyt ajamaan pelkällä nupilla. Minnekään on menossa? Okei, mä oon kärriä. Tervehittää tietenkin kohtalon tovereita. Tää on toinenkin kohtalon toveri. Mitähän lie polttoainetta kuljettaa, vai onko tuolla öljyä? Tai ottaa happoa jopa. Se voi olla mahdollista oikeastaan ottaa happoa. Ainakin tämmönen merkki, tämmönen vaarallisen merkki on tuossa ainakin, tämmönen punainen. Tiraa, titra vai mikä tuo? Ohi vaan. Oh, meidän pitää kääntyä. Jarruta nyt sieltä saakeliin. Jarruttihan se. Mennäis tulla kolaario. Nyt aika ahuutta tietä. Älä nyt pätki peli yhtä, please. Varsinkaan näissä kohdissa, kun ollaan kohta seinässä muuten. Tai no kaitteessa tarkemmin sanottuna. Nää on puurekakin lähtenyt ajaamaan puukuormaa. Varmaan pitäis tää rekkaan päivittää taas uusi moottori. Minä vissi niinku voisin päivittää vielä paremman moottorin tähän. Tämä rekkaus vähän niinku paremmin kiihtyisi ja tälle jaksaisi vettää näitä painavia kuormia vähän paremmin sitten. Ehkä nyt tämä niinku kulkee tällä hetkellä ihan hyvin, et se niinku mitään hattaa, mutta olisi se hyvä saa hyvää moottori. Matka sen kun vaan lyhenee. Enää 360 kilsaa. Elää tule päälle nyt, please. Hyvä, sä ajo pois. Kohta ollaan Helsingissä taas. Satamaan päin pitäis lähteä. Nyt löyvettään sinne. Ei varmaan Tallinnaan mennä ekana, sitten sitä lähetään sinne saareen, mikä et olikaan. En muista mikä saari se oli. Eli varmaan 2 lauttareissua tulee olemaan. Toinen on vähän lyhyt ja toinen on vähän pitempi. Kehää 3. Porvoo. Vantaalla ollaan nytte. Tuolla on tuo Mäkkärin logookin näköjään. Käyväkö syömässä? Ei, olisi paha homma lähteä kesken keikan lähteä tuonne Big Mac vetämään naamaa.
Taas kääntyy tuo tie. Jaahas, täällä alkaa ruuhka-aika. Motari päättyy, vaan mikä liian merkki tuo on. Mä tämmöselle pikkutielle nytte. Jäädyt tähän varovasti. Noin. No, meneepä nyt sitä. Et ties touparti menne siinä. Siellä se Helsinki kartassa näkymä jo pikku hiljaa ja ei oo enää pitkä matka, niin ollaan pääkaupungissa. Eestä nyt vaan täältä tulee iso rekka tulee painavan kurmaksi nyt pois eestä äkkiä, niin ei tule kolaria. Hyvä, kiitos. Mennään vähän hyytyä rekka. Kaasua nyt hirmu vauhti varttava päälle. Nyt ei sitten voi tulla Helsinki, kun mennään, voi lakitaa tässä peliin vähän sitten tämmösiä pätkimisiä tulla. Ja kyllä loppu, kun päästään tuonne Tallinnan puolelle sitä ohi, niin se loppuu. Nyt ollaan isolla kirkolla, pojat. Miltä tuntuu nyt? Onko tuttua maisemaa? Varmasti on jollekin tutut maisemat täälläkin. Katsotaan vilkko. Mitäs tuolla ottaa? Karjaako tuolla? Joo. Mennään näköjään tuonne jauhelijaa tehtaalle, vaan minne lie pihvitehtaalle. Teurastammaa. Kataama hammeni. No niin, päästään sinnekin. Täällä on kyllä ennenkin käynyt. Tämä on niinku ihan mukava satama muistin mukaan. Nyt tulee tämä tosi pieni liikenneympyrä. Tämä voisi olla vähän isompi kyllä. Oikeasti on niinku varovasti ajaa, että ei tule mitään vauriin. Joo, vähän laki. No päästiin elävänä. Kyllä kyllä on niinku selvät opastet näkyy, että Tallinnan tuosta. Joo, sinne vaan. Ja täällä on tämä reitti tänne laiva. Okei, se oli ihan helppo reitti taas. Nuu, ja ajetaan tuonne lautan perälle, niin päästään nukkumishommiin. Sinne vaan. Jarrua, no niin siitä. Katsotaan määrän päälle. Eli Tallinna joo, 2 tuntia maksaa. Eihän tuo pitkä matka oo kyllä. Turku, Kuressare. Saare. Okei. Onko auto nimi on kyllä hyöty saarelle. Voisi olla vähän helpompikin nimi omasta mielestä. Nyt ollaan täällä Tallinnassa tosissa ja yrittää täältä lähteä pois. Siellä ei sitten päästä niinku helpolta. Se on sitten kysymysmerkki kyllä. Täällä ottaa tämmösiä tolppia. Mikä liian rekkaparkki täällä on. Tuolta päästään ulos. Hyvää. Ja 200 kilsaa matkaa. Ollaan noin puolessa välissä. Vähän reilu. Nopeasti etenee hommat, kun painetaan kaasua. Niin. Aikamoista mutkaa kyllä löytyy tänne. Käännyn nyt. Tällä ohjaimella on niin tosi vaikea kääntää niin nopeasti taivet, kun tämä on kääntynyt niin hitaasti. En tiedä minkä takia. Äkkiä, no niin just. Ne vaihtuu punaiselle näköjään. No, otellaan tälle ja katellaan ympärille. Siinä on kattoluukku. Radiosoitinta tuolla vai onko tuo joku puhelin, radiopuhelin vai mikä? Oho, reaalikovaalla. Nyt vaihtu vilkku päälle ja menoksi. Sitten tähän ensi jaksoon niin lähdetään tuota Virosta jatkemaan eteenpäin taas. Eli aina jatketaan siitä minne jäähää yleensä.
yritetäänkin silleen tehdä, että jos saatais Virosta vaikka Tanskaan keikka tai jonnekin. On pitkä tai lyhyt, niin sillä ei ole oikeastaan väliä, mutta sitä jatketaan sitten. Täällä on hullukuski liikkeellä, ihan persisen löi kiinni. Teekselin kuorma. ST-teekseli. Vaihtan kaistaa äkkiä. Nyt kaasupohja. Ui juu, kun huuttaa hevostella konepeli alla. Ja taas on punaiset. Jahas. Siihen pysäys. Nui helppo se on. Tuhaa jo kyllä pitkälle tuo jätkä. Akka, mitä helvettä. Täällä on naisia liikkeellä. Nyt pitää mennä piiloja äkkiä. Mutta se on mennä kyleessä muuta kuin akka liikkeellä nytte. No, varmaan paremmin ajaa kuin minä, niin turha valittaa yhtä mitään. Joku korkea talokin tulee. Nyt vaihtuu vihreätuus, nyt kaasua. Siellä on poliisitkin, ei haittaa. Vai onko nuo? On, pitää olla varovainen, että ajetaan ylinopeet. Mä nyt kaasupohja ihan täysille. Ei ne huomaa. Ja taas on punaiset. Aikamoista paskaa tämä kaupunkiajo kyllä, kun aina on punaiset ja punaiset. Annetaan rekaava valua tälle. Nuin nätiisti. Mese tuli vastaan, terve. Näkee mersyäkin tällä. Imperiumi on siellä, joo. Aika iso kaupunki vissiin tässä pelissä ainakin, on tämmöstä maisemaa tällä näin paljon. Eli Tallinna on vaan tullut kahtomassa luotta nähdä. Nyt mennään kyllä. Me ei mennäkään. Jaas. Hyvän paikka, niin näähän on valot. Eli niinku Tallinna vaan tulee, että jos haluatte nähdä ison kaupungin, niin tänne vaan. Pelistä mä oon hyvin tehty näköjään. Tänne on laittu vaikka mitään tulemaan, niin. Tuonepäin voi mennä, miksi lie ei voi? Lisätäänkö sen ottaa myöhemmin sitten, kun sen ei voi mennä nytte? Nyt lähdetään se saareen päin. Aikamoista slummialuetta on. Isoja kerrostaloja, betoniviidakko tämmönen. Peruskaupunki ei oikeastaan niinku mitään nähtävyyksiä oo. Ei oo muuta kuin betonia ja pikkusen ruohoa siellä sun täällä. No, Tallinnan jää taakse, lähdetään vaan eteenpäin, ajetaan tonne jonnekin, mikä liian oli se paikka, niin lähdetään sinne päin. Ihan kaasupois lähdetään ajaa, mutta ei niinku hidastella yhtään. Pääsin tulleen valot heti. Aikamoista matkaa, kun nyt tehdään. Ai ai, siihen pysähdy. No niin, heti vaihtui vihreä. Tuonnekaan ei voi mennä. Miksi näin ei voi mennä? Tiedättekö niinku syyn? Että mikä näillä on, kun se on niinku raastittu. Tuonne ei varmasti voi mennä, kun aija, niin ottaa reikkaan damaakkeen ihan varmasti. Tässä kaista saadaan vaihtua kohta. Ui. Haapsalu, sinne päin lähetään näköjään. Varmaan sen ohi vielä mennään vähän, tai se onkin sivulle päin, koska saari oli siellä vähän eteenpäin tasolla. Nyt aika kova vauhti kyllä tähän rampilla tulla. Ui saakeli, on vauhtia nyt. Ihmettä ei kolissu mihinkään. Oot laittanut valot päälle, eikö? Nyt on pitkät päälle, nyt on niinku. Nyt on kyllä väärä nappi, oho. Aikamoisia kuvaa kulmia kyllä on, en pysty ajamaan ollenkaan.
piettänyt normaalivalot päällä, kun päivä on, niin... Ei tuli sitäkään sakkoja. En tiedä, niin voiko tulla edes, mutta... En ota mitään riskiä nyt, en toki kääntyy vasemmalle päin. Lääni Maagond. Virtsu mennä, jahas. Alkaa toku sieltä ollakin semmonen, että Virtsu on hyvä lähteä nyt. Nui, nopee käännös. Kuresaari on 142, eli ei oo pitkä matka enää, lähellä ollaan. Jakso lähden ennen loppua sitä 10 minuutin sisällä, niin... Erotruki jatkuu sitten taas. Varmaan sinä alkuviikosta. Tiistai keskiviikko. Niin kuin pyrin tekemään pari jaksoa viikossa vähintään, pari kolme. Se on niin kuin hyvä määrä Erotrukkia tehdä. Näköjään pussikin menneillä. Mitä liian, onko turistipussi vai? Joku kaukoliikenteen matka. Suomalaiset on sillä vinahakureissulla bussilla lähtenyt liikkeelle. Täällä on ihan nättiä maisema. Oho, lakaa. Nätit on täällä maisemat ainakin, verrattuna Suomeen. Oh, on tuon kyllä jyrkkä käännös. Ei haittaa. Ei haittaa yhtään mitään, ei tule ketään vastaan. Vähän niinku leveet liljat kyllä. Nyt pitää rahoittua klapaan tässä hommissa, että ei vaan tule kolaaria oikeesti. Mitä tämä peli pätkii saakeli? Ja katsotaan, niin raskas peli voi olla tämä niinku pätkii. Tämä modi niinku on niin raskas tämä modi oikeesti, että se sen takia pätkii. Muuta syytä en kyllä keksi. Ja siellä huoltoasema, okei. Minkäs niminen paikka? APC vai? Ei tainnut ollakaan. En saanut mitään selvää ees. 100 kilsaa matka. Ui. Kuresaare. Ei kyllä paljon liikennettä, ei kettää tullut vastaan vielä. Mihinkään mehtää minä olet oikein menossa. Ei hyvältä näytä nytte. Ui, on tuulivoimaakin. Kolme issoa tämmöstä tykkiä. Tää näyttää nätiltä. Kun satamakki, se on ankkurin kuvaa. Pitääkö me sinne mennä? Ei, 50 kartta näyttää. Nyt ollaan kyllä aikamassa tuppukylässä. Pitää jarruttaa ihan oikeesti. Hei. Jääs täällä. Eikö on tuossa satama, joo. Aika pieni matka kyllä. Mikä ihme tuossa on tuo. Noin pieni tuo matka. Joku pikkusaari näköjää. Tänne pääsekään menemään ees. Portit on löyty kiinni. Noin. Kuresaari. Se on varmaan tuo. Jännä nähdä, missä niinku oikeesti ollaan. Näköjään 69 kilsaa matka, eli... Oli tosi lyhyt matka. Tämmönen pikku... Tykäsin vaan, että lähdetään niinku tänne eteenpäin. Tuolla niinku oikeesti saaren keskellä nyt. Joka puolella on merta ympärillä. Saarenmaa, oi, saarenmaa viinaa. Nyt lähdetään ryyppäämään. Missä on? Vähän vilkutellaan pitkiä valoja. Sokaastaa muita kuljettajia. No, ihan hyvä reissu ollut tähän mennessä. Tämän varsinkin tämä loppu, kun ollaan tällä saaren keskellä. Vähän iso saari näyttäisi niinku olevan vielä, kun on näin leveä ja pitkä. Oi, joko nättiä vanhaa tuulimyllyä on ja... Ja toi ottaa järveä. Tuo ei varmaan merta ottua, vaan onko? Näin ohut kohta mukaan. Voi ollakin. Tuo on varmasti merta ainakin. Tuosta en tiedä, on se varmaan sekki. Aika niinku vetistä maisemaa on kyllä. Ei paljon tällä niinku... Ruoho oleva. Kuiva on kaikki. Mikäli aavikko onkaan nytte. Ollaan Afrikassa päin nyt jo. Tuut.
Oota suppeva syyttämään tämä loppumatka. Laitetaan pitkät päälle, niin näette työkki kahtoo niinku eteenpäin. 30 kilsaa vielä, oi joo lähenne. Ihan ruppee kuumottamaan tuo, mikä on meidän palkka tänne. Elikkä mikä niinku voittoprosentti, ihan kun mä yhtään voitolle. Nyt on kyllä aika muista suoraa, että aika outoa asema kyllä on. Siinä joku pelto. Ja tällä kettä, tällä vaan niinku ajaa keskellä tietä tälleen. Tulee eessäpä liikenneympyrä, okei. Nyt rupeaa tapahtumaan jo, että ollaan täällä kaupunkialueella, okei. Okidoki. Kuresaare. Nyt onhan kartassakin tuo pallo, jota lippu. Vai ihan jarrua pohja, niin ei mennä tuonne liikenneympyrän keskelle. Eikö, onko tämä liikenneympyrä? On tämä. Kuresaari löydetty, jes. Tulee joku mesereikkakauppi ja siihen on se saada löydettyä tuossa samalla. Näitä on niinku mukavana löytää etukäteen. Ihan nähtiin tämmönen pikkukylä, tämmös mukavauksesti muuttakin tämmösen paikkaa. Ihmisiäkin on lähtenyt liikkeelle, mutta autoja ei oo missään. Nahas. Nyt ei käynyt tämän viimeisen kerran vasemmalle. Oho. Tuli rekka vasta. Ja se virvan piha näkki. Mikäli romupolttamo tämä on tai joku romukeräyslaitos. DHL näkyy ja okei. Okay. Tehdään tämmönen homma, että pakitetaan tuo rekka tonne jonnekin. Tässä ei kyllä hyvin käy. Joo, ei käy hyvin tässä hommassa nytte. Valitettavasti, no yritetään silti tällä ohjaimella, vaikka täällä onkin ihan persistä aijan tai pakkihommia, niin yritetään silti tehdä nyt jotta niin hyödyllisessä elämässä. Missä ei meidän kärjintä oikein on, se paikka on tulla. Se on suorassa eessä, okei. Okay. Ei näe kunnolla. Tämä on ollut kyllä kovin vaikea, ennen kuin tämä on ihan helppo. No, nätisti tämä meni. Ei ollut mitään ongelmia. Siitä nui. Oi jo, yköllä meni putke. Nättiä, saa taputtaa. Oistavaa, jes. Taitopolttakin saatiin. 9 tonnia voitto, ihan hyvä määrä. Ei paha keikka. Tästä on tosissaan hyvä jatkaa ensi kerralla, eli kiitoksia kaikille, jotka katsoitte. Laittakaa kommenttia tulemaan ja peukkuakin saa heittää, jos haluaa. Ja näin poispäin, mutta joo, klapaa kiittää, kuittaa, se on morjens ja heipä hei, ja hellät tunteita, hei.